No, joko tämä kuva? No niin, joo, tervetuloa tänne Hannun tekniikkavideoiden ykkösosaan. Elikkä laittomat sähkötyöt. Mistäs tämä kääntyy, tämä kamera? No niin, näin tämä kääntyy. Tässähän meillä on ongelma, että on vähän varallisuutta kertynyt ja kaiken maailman mööpeliä, uusimpana niistä tämä Airfryer. Ja nyt ei ole kuin 2 sähköpistoketta tuolla, niin kuinka saamme niitä lisää? No, se on helppoa, kun suoritetaan vähän laittomia sähkötöitä. Katsotaanpa sitten, otetaan tuolta ja ruvetaan katsomaan. No niin, tässä päästä onkin tätä kampetta, mitä tarvitsee, eli sähköjohtoa MMJ 2,5 neliömillimetriä ja sitten kertaa 3 tietenkin. Sitten tämmöinen pistorasi ja pinta asennettava ja tämmöiset leikkurit me tarvitsemme. Niin, ja tosiaan tämän päätylevyn tuolta jo taitelin irti ja porasin siihen reijään. Mikäli erehdyt tekemään itse laittomia sähkötöitä, laita aina kiinni sulakkeet, tai siis pois päältä. Kannattaa. No niin, sitten katsotaan. Kyllä ne varmaan virrat on nyt pois päältä, kun ei valot syty. Ja seuraavaksi täältä nämä kotelo. Oho. Nyt se alkesi. No, ei se mitään. Kotelo. Mitä nyt? Mikä? No niin, sitten tästä lähtee tämä irti näin. Aletaan pilata. Älä pilaa videota. Mitä sinä öhellät? Mitä? No, meipä nyt öheltämässä sit. Minä tein videota. Sitten kun osataan sut... Ei mennyt pilalle video. Elä nyt häirihe. No niin. Joo, missä minä olikaan menossa? Niin. Lidlistä tämmönen meisselisarja, erittäin hyvä, paras ostos, minkä voit koskaan tehdä, 10 euroa. Lidli ei vielä sponsoroi minua, mutta sitten kun 1 000 000 katsojaa, niin mietitään sitä. Elää nyt tule pilaamasta. Minussa on vetveli. Sä pilottuu sitä. Niin, tosiaan unohtui kertoa. Tämä pitää kuoria, minäpä kohta kuorin sen ja sitten se ujutetaan tuolta sisälle ja tuossa on valmiit tuommoiset pikakiinnityks, klipsuklapsut, niin väriin ja sen pitäisi kyllä toimia sitten. Mä sanoin jo, että mä pilatin sun piloon. Joo, tähän vaan minä aina tällä puristelen vähän varovasti tuota noin ja sitten se pitäisi lähteä tästä ihan taivuttelemalla. Tämä suojaa kuoren tästä. Noin, se lähtikin ja sitten pitää tarkistaa, ettei vahingossa tullut näihin johtimen, niin kuin me laittomat sähkömiehet sanomme johtimien kuoreen, eli johtojen kuoreen, mitään vekkejä, ehjät on. Sitten me kuorimme nuo. Tämä on nyt vaikeaa, kun eihän minulla ole tässä tietenkään mitään kameraa vai kännykällä, niin tuosta vaan katsotaan vähän oikein kokoinen. Olisiko se tuosta? No. Tuommoinen sentti ehkä jokaisesta pois kuoritaan tästä. Noin, sitten tämä pujotetaan täältä noin tuosta ja tämä peitekansi niin kanssa tuolta mihinkä tein reijä aiemmin, niin noin. Kiinnitellään se myöhemmin. Ja tässä vaiheessa minä en vielä kuitenkaan kytken noita, laitan ne vain tuohon hollille.
ettei ole mitään sähköiskun vaaraa, vaikka sulakehan on otettu kyllä irti, mutta on se silti aina mukavampi. Laitapas tuohon kiinni ja rasia seinään. Ai niin joo, tässä välissä kiinnitämme tämän päätykappaleen tänne takaisin. Tuonne sitten tuo johto, tuonne noin. Ja toinen sininen tulee toiselle puolelle, jeps. Noin nuokin nyt tuossa hyvä. Tämähän on vielä jännitteetön. Sitten tämä tänne kiinni. Tuolla ruuvilla ja se laksautetaan tuohon paikoillensa. Jep. Ai niin, ennen kuin se voi laittaa tästä kiinni, niin tälle johdolle pitää porata tuonne reikään. Tällä vähän alkureikkää ja sitten me vaihdetaan tuo eri terä ja siitä vaan. No niin, tuossa painetaan kiinni ja sitten ääriväreihin tuonne vaan sujutellaan nuo. Ja tässä näette tämän salaisuuden, mitä sähkömiehet eivät halua teidän tietävän. Se vaan siis työnnetään tuonne noin. Noin. No, meneekö se? Noin. Sillä. Sitä voi vähän tosta kokeilla, että on kiinni. Ja onhan se. Noin. No niin, älkää kokeilko tätä kotona, älkää tehkö perässä K18 laitonta hälytyshuomioon.